Moi, welcome back. So today we're going to be reacting to one of my favorite comedy show, Kumeli. You guys know already. So this is titled At the Construction Site. Let's check this out. No pojat, taivan turha näitä rakennusteleitä vielä tänne rajata, että siellä on vielä puolet seinistä laatottamatta. Selvä! Selvä! Jahas, pojat rupee olemaan loppusuoralla. Näin on. Eiköhän käydä kierroksella tuo talossa sisällä ja katsotaan vähän. Näin on. Mikä siellä on tilanne? Juu, ei niitä kannata vielä siivota, että se lava ollaan viemässä. Täällä on pojat sisällä niin paljon romua vielä, ettei näitä pääsisäänkäynnin laseja olis vielä missään nimessä pitänyt laittaa. Selvä, selvä! Tekos pojat ootte nää tiilet sisälle kantanut? Näin on. Ja tässä kaikki tiilet on koko paikka ihan jumissa ja ne tulee muuten ulkoseinään. Selvä, selvä! Always. Alright, alright. Pojat. Nää LVI-putket piti tulla tonne kattoon. Betonin sisään. Selvä. Selvä. Tämän toista 20 parkkialue tohon. Se on pojat liki 30 metriä sivussa. Koko toi talo. Selvä! Selvä! Ja tällä sunnuntaisin tarvit töissä käydä. Selvä! Always silver! Always alright. I wonder, are they even hearing what he's saying? Are they taking corrections? Anyways, this was beautiful and I enjoyed it as always. I hope you guys did right. Thank you so much and I'll see you guys in my next video. Ciao, ciao! Bye!